Joo, tässä taas. Hannu Karpo oli kuuluisa reporteri, joka teki sitä Karpolla on asiaa 70- ja 90-luvuilla. Sinänsä kertoi vähän, mitä tapahtui, kun viranomaiset ja no, jossain tapauksessa rikolliset ja muut vähän kohteli kansaa kaltoin. Parhaimpia tapauksia mä muistelen siitä, miten joku oli saanut virallisen oikeuden päätöksen, että sen oli korjattava tilanne, koska sen sadevedet hänen maaltaan valuu naapurin maille. Karpo meni paikalle, niin kävi, että se naapuri, joka valitti sadevesien tulosta, oli Ylämäessä. Eli, mutta oikeuden päätös hän kumoaa fysiikan lait. Ainakin siihen asti, kunnes Karpo pääsi vähän esittelemään tätä pikkujuttua. Karpo teki sitä samaa, mitä nykyään pystyy YouTubessa jokainen kansalainen tekemään, mutta siihen aikaan ei ollut kansalaisille ehkä pahimmassa tapauksessa mitään muuta auttajaa kuin Karpolla. Karpo, joka tuli paikalle ja koitti tehdä jutun tästä, että hei, tämä on nyt vähän väärin tällainen tilanne. Ja Karpoahan yritettiin vaientaa monella tavoilla sinänsä kai sitä uhkailua ynnä muita vastaavaa oli saanut aikaisemmin. Ja edelleenkin on joitain Karpon YouTube-kanava ja muu oli, mutta sitä yritettiin sulkea sinänsä, että tili on suljettu useiden ja vakavien roskasisältöä ja vilpillistä toimintaa ja harhaanjohtavaa sisältöä koskevien rikkomusten tai muiden YouTube-käytäntöjen rikkomusten takia. Tällaista yritettiin, mutta ymmärtääkseni mä kävin vielä tarkistamassa, niin Karpon tili on tullut kyllä takaisin sinänsä, että se ei kauaa se vaientaminen onnistunut. Mutta mä mietin vaan, että mihin tällaiset väitteet perustuu, mutta kai siinä on tietty määrä ihmisiä päättää, että hei, tää on vaiennettava. Vaikka, mitä mä katsoin viimeksi, niin ei siinä Karpolla nyt pari vuoteen ole mitään. Nämä on näitä vanhoja vuosikymmenten takaa kierrätettyjä ohjelmia, mitä hänellä siinä on. Mutta kai se nykyaikana on mahdollista, että vaikka se olisi vuosia aiemmin tehty, jos se on nyt siellä, niin se on syytteiden alaisena nykyisillä lailla. Olihan se, eikö se Räsänen ja muita vastaavaa joutui tähän, Al-Tae-kansanedustaja joutunut. Valtakunnan syyttäjämmehän saa niitä palkintoja ja muita vastaavaa, vähän mielenkiintoista näkemystä. Mutta tämä oli se tilanne. Karpoa yritettiin taas vaientaa, mutta ei tälläkään kertaa onnistunut. No, katsotaan miten käy seuraavalla kerralla. Mutta tämä on osoitus siitä, millä tavalla nykyaikana tämä tilanne on menossa. Kaikilla tavoilla yritetään vaientaa eri ihmiset, ja jotka on vähän kiistanalaisempia tai puhuu vähän kiistanalaisimmista asioista. Niin, mitä tässä uutta tässä auringoalla on? Aina ne viranomaiset tai jotkut tahot pyrkii vaientamaan ihmiset, jotka puhuu vähän erilaista näkemystä, mitä on sallittua sinänsä. Varsinkin tällaisen Karpon kaltainen niin kuin reporteri, joka kuullut varmasti ja nähnyt aika karuja asioita. No, tällä kertaa Karpon vaientaminen ei onnistunut. Ehkä ei jatkossakaan, hän on jo aika vanha ja eläkkeellä reilusti. Mutta ehkä tämä on tietynlainen varoitus uusillekin ja näyte siitä, että vanhatkin jutut, mitä on tehty, jotka on vuosikymmeniä ollut, niin ei ne ole enää nykyisin sallittuja. Mihin tämä vielä menee? Tässä kaikki. Jatkuu.